nyt on jo auto muuttunut Ford Mustangiksi. Eilen se oli Plymouth Satellite Ford Mustang, nyt se on Ford Mustang ihan rehellisesti. Ari Kankarelle vasemmalle radalle indeksi 13.80, Jani Suvannolle 15.30. Ja näin siinä tiukkaa steitsaamista taas. Kankana meni jo ensiksi ajattelin, että turha tässä nyt on viivytellä. Mennään siihen valoihin ja lähdetään, kun valot vaihtuu. Volkswagen Golfilla on siinä Z-luokan auto, eli Sportsman ET-luokan auto. Jani Suvanto ja Harri Kankare tosiaan punaisella Mustangilla. Ja molemmat vihreällä liikkeelle. 373 reaktio Kankarelle. Aikaisemmin ja nyt on kiire Kankarella ottaa. Taitaa mennä ohi. Meneekin liikaa ohi. Molemmat alittavat, mutta...